Hei Vipe, pistetään pystyy bileet! Ensi kesänä oothan sä mekessä, kun mennään skutsii viikoks vaan Vipen kaa, siis kos paras on vaan oma LPK. Ja tää ei oo mikään suur leiri, vaan meidän oma pieni ja soma. Vois ruudut sulkee ja Vipen kaa kulkee kohti supersiistii lomaa biisii. Heinäkuun lopussa oot ei oo metsissä sellaiset meisket ja meiningit, et ei oo ennen nähty siin kaupungin. Ella Teijo ei oo kyllä kaupunki. Moni tuttu, onhan tää jo sun kalenterissa. Tätä leiriä sä et halu missaa. Laita ruudut kiin, ei ain tarvii telkkari. Tuu leirille meidän kaa. Ja pääset kokemaan sen kaiken siistin ja magen, mitä seuraat päivästä toiseen. Oi on ruudun taika, nyt on välke leirin aika. Muututa hoitu noi keittiö duuni. Meidän sähköpostit Makelta huoltotela varmasti. On meil hyvät oltavat taatusti. Rahahommat on mulle finanssikriisi, mut Sonetalle nekin on easy biisi. Ohjelma on Kaisan vastuulla. Sitä sietää Vena innoissaan. On meillä hauskaa takuulla. Mä en aimena pysy ees liitoksissa. Katotko ikin hei telkkariin? Huippist ja muithanpä ohjelmiin. Sit tää teemasale sopii sulle. Tosi TV vie mennen tullen. Laita ruudutki, ei ain tarvii telkkari. Tuu leirille meidän kaa. Ja pääset kokemaan sen kaiken siistin ja magen, mitä seuraat päivästä toiseen. Oi on ruudun taika, nyt on välke leirin aika. Laita ruudutki, ei ain tarvii telkkari. Seuraat päivästä toiseen, oi on ruudun taika, nyt on välke leirin aika. Roosa on apun tässä suunnittelussa, tollasen kakkonen on valtava plussa.